Moi! Mä oon Pessi Peura CoinMotionilta. Vieressäni on tuore kollegani Sami Kriikkula. Liittyy meille CoinMotionille vuoden 2020 draftista. Ja me käsitellään tänään sijoittamista säästämällä kryptovaluuttoihin. Yksi CoinMotionin uusista palveluista meillä käsittelyssä, kryptovaluutat säästösijoituskohteena, tämän hetken markkinatilanne. Ja Sami on tässä asiantuntijana. Samilla on pitkä tausta varainhoidosta, pankkien parista. Voisit hieman kertoa siitä, minkälainen sun tausta on sijoittamisessa ja varainhoidossa? Joo, ilman muuta. Terve vaan kaikille munkin osalta. Ja mun nimi on tosiaan Sami ja mä toimin tuossa 10 vuotta pankkialalla pääasiallisesti varainhoidon ja sijoitusinstrumenttien parissa ja monipuolisista erilaisista sijoitusinstrumenteista on kokemusta mukaan lukien vertaislainat ja kryptovaluutat. Tosiaan meikäläinen on CoinMotionilla ollut useamman vuoden hoitamassa erilaisia paljon näitä viestinnällisiä tehtäviä ja yrittänyt auttaa saamaan tietoa leviää kryptovaluuttoihin sijoittamisesta. Mutta tänään tosiaan puhutaan säästöpalveluista, mikä on aika uusi palvelu meidän paletissa. Ja voitaisiin oikeastaan lähteä siitä liikkeelle, kun sulla on pankkitaustaa ja olet muihinkin säästökohteisiin, sijoituskohteisiin perehtynyt, niin että miten näkisit, että minkälainen Bitcoin sijoituskohteena on tässä markkinatilanteessa verrattuna muihin sijoitusluokkiin ja ehkä myös noin niin kuin yleisemmin, tasaisemmassa markkinatilanteessa? Joo, se on erittäin hyvä pointti. Kokemusta itseltä löytyy tosiaan kaiken näköisistä listaamattomista osakkeista, pörssiosakkeista, joukkovelkakirjalainoista, vertaislainoista, sun muistakin instrumenteista. Ja kryptovaluutat on hyvin mielenkiintoinen yksi omaisuusluokka. Käytännössä markkinoille syntyi ihan kokonaan uusi omaisuusluokka 2009, kun ensimmäinen kryptovaluutta launchasi toimintansa verkkoon ja eroaa hyvin pitkälti tämmöisistä perinteisistä sijoitusinstrumenteista sillä, että volatiliteetti eli tämmöinen hinnanvaihtelu on jokseenkin vilkkaampaa, eli hinta tuppaa sekä ammattitermein droppaamaan että sitten nousemaan melko tiheeseen tahtiin. Ja henkilökohtaisesti mun mielestä se tarkoittaa sitä, että siellä on kyllä melkoisia tuottomahdollisuuksiakin semmoiselle pitkäjänteiselle ja riskiä sietävälle sijoittajalle. Tällä hetkellä tuntuu hyvin vahvasti, että osakkeet on irti reaalitalouden kehityksestä. Osakkeiden kehitys on erittäin vahvaa ja samaan aikaan me saadaan tietoa markkinoilta. Esimerkiksi USAssa työttömyys on aivan ennätyslukemissa. Ja sijoittajalla on vähän kaksipiippunen vaihtoehto, joko istua niiden osakkeiden päälle, missä mielestämme on edelleen mahdollisuutta hinnantiputukselle, tai sitten istua kansallisen valuutan päälle, esimerkiksi eurojen päälle, jota painetaan keskuspankin printeristä jatkuvasti lisää ja todennäköisesti lisää inflaatiota. Tämä mielestäni luo aika herkullisen tilanteen kryptovaluuteille, kuten Bitcoin, jonka inflaatio on ennakkoon tiedossa ja siitä voidaan jopa puhua deflatorisena valuuttana. Lisäksi jos lukuja katsotaan, niin verrattaessa esimerkiksi Bitcoinin kehitystä OMX Helsinki pörssiin, niin voidaan nähdä, että siinä on ollut melko hyvä idea hajauttaa pieni määrä säästöistä Bitcoiniin. Joo, 2020 on ollut semmoinen, että oikeastaan mikään sijoituslaji ei ole säästynyt hintapudotukselta jossain vaiheessa. Tämä on niin kansainvälinen kriisi iski aika lailla kaikkeen, mutta kryptovaluutat on lähtenyt toipumaan aika eri vauhdilla kuin moni muu sijoitusluokka. Joo, sen näki hyvin tässä tilanteessa sen, että kun osakemarkkinoille tuli tämä isompi tiputus, niin silloin vallitsi hyvin vahvasti tämmöinen cash is king-ajattelu sijoittajilla, eli kaikki omaisuusluokkalajit, mitkä on helppo likvidoida, niin likvidoidaan. Jos asuntoja pystyisi myymään tunnissa ja pienillä kuluilla, niitäkin olisi myyty, mutta kiinteistökauppa on erilaista. Ja silloin semmoiset hiukan valveutuneemmat sijoittajat, jotka ymmärsi esimerkiksi Bitcoinin fundamenttien eli perusteiden päälle, totesi, että osakkeilla ei ole mitään vaikutusta kryptovaluuttojen kehitykseen, että tässä olisi ehkä hyvä paikka ostaa lisää, tai sitten jos sattui meneen kuukausisäästö just sillä hetkellä sisään, niin oli erittäin tyytyväisiä.
Joo, nyt tänä vuonna on realisoitunut se, että muutkin sijoituslajit voi heilahdella hinnassa aika paljon kuin vaan kryptovaluutat. Että siltä heilattelulta ei periaatteessa ole turvassa oikein missään. Niin, mutta miten näkisit, että kenelle kryptovaluutat sitten sopii sijoituskohteena, säästämisen sijoituskohteena? Että miten ne eroaa esimerkiksi valittaessa verrattuna osakkeisiin? Niin kuka niihin voi lähteä sijoittamaan? No mielestäni ne sopii ihan kaikille. Kaikille sijoittajille, jolla on pitkäjänteisyyttä ja joka jonkin verran kestää kurssivaihteluita. Et sijoituskohteenahan se on ollut aika hyvä. Taas jos katsotaan hiukan lukuja, niin 18 kuukauden nettotuotto taitaa tällä hetkellä olla siellä 42% kieppeillä tämmöiselle 50 euron kuukausisäästölle. Eli selkeästi hyvin on mennyt tämä viimeinen ajanjakso. Huomion arvoista on sekin, että 18 kuukauden säästösuunnitelmalla kuukausisäästäjä ei ole edes käynyt tappiolla vuoden 2020 aikana, huolimatta hintavaihteluista. Jos katsoo Bitcoinin historiaa pidemmästi, niin tämmöinen 40% tuotto ei ole niin kuin todellakaan siltä historian parhaasta päästä, mutta onhan se aika hyvä tuotto sekin. Se on aika hyvä tuotto sekin ja sanotaan näin, että en rupea puhumaan niistä historiallisista tuotoista, koska ne on aika isoja, että haastasin ehkä sitten meidän kuuntelijoita tai katsojia googlettaan vaikka, että mitä jos olisin sijoittanut Bitcoiniin vuonna 2013 tai 2012, että siitä voi saada mielenkiintoista dataa siitä aiheesta. Nyt kun miettii sijoittamista kryptovaluuttoihin, niin yksi haastehan on tietysti se oikean ostohetken löytäminen. Miten näkisit, että kertasijoittaminen vai kuukausisäästäminen kryptovaluuttoihin, niin miten ne suhtautuu toisiinsa ja kumpi kannattaa lähtökohtaisesti valita? Se on erittäin hyvä kysymys. Sanoisin, että lähtökohtaisesti, jos katsotaan tämmöistä perinteisempää sijoitusinstrumenttia, kuten vaikkapa osakkeita, sielläkin on erittäin vaikeaa miettiä, että mikä juuri on se oikea lähtökohta, se kaikista alhaisin arvo osakemarkkinoilla, josta se lähtisi seuraavaksi hirveän rakettimaiseen nousuun. Ja se on erittäin vaikeaa niissäkin, vielä vaikeampaa ehkä kryptovaluutoissa. Sanoisin, että se kannattaa ehkä jokseenkin unohtaa semmoisen täydellisen hetken etsiminen. Ja kuukausisäästäminen tarjoaa kyllä siihen erinomaisen vaihtoehdon, eli se käytännössä poistaa sen riskin, että kaikki sijoitetut varat tulisi ostettua mahdollisimman huonolla hetkellä ja asiakas päätyy ostamaan sitten keskihinnalla. Ja aika usein, jos valitaan kuukausisäästökohdetta, liian moni mielestäni säästää semmoisiin sijoituskohteisiin, joissa tuotto on äärimmäisen tasainen. Ja siinä ei sinällään ole mitään vikaa, mutta silloin ei tule hyödynnettyä sitä kuukausisäästäminen yhtä tärkeimmistä ominaisuuksista, eli sitä aikahajauttamista. Ja tämmöisestä aikahajauttamisesta niin olisi nimenomaan hyötyä instrumentissa, jossa on voimakkaita hintavaihteluita, jolloin voisi siinä kuukautena, kun hinta tippuu, niin hieroa käsiä yhteen ja todeta, että sain tässä kuussa jälleen halvemmalla tätä omaisuusluokkaa hankittua. Eli kuukausisäästämisen avulla tulee ostettua niillä oikeilla hetkillä ja sitten tulee ostettua niillä vähän vähemmän oikeilla hetkillä, mutta ajan myötä se ostohinta tasoittuu. Kyllä. Et niin sanotusti voi ostaa kaikista huonoimmalla hetkellä koko salkun arvolla kryptovaluuttoja. Sanoisin, että tämmöisessä markkinassa erityisesti tämmöinen kuukausisäästäminen on erittäin hyödyllistä. Sitten jos miettii noita eri kryptovaluuttojen valintaa tuohon kuukausisäästösuunnitelmaan, niin miten sä lähestyisit aihetta, että miten lähtee valitsemaan, kenelle sopii Bitcoin, kenelle sopii muut kryptovaluutat, minkälaiset niiden riskitasot on? Kerro niistä mietteitä. Joo. Voisi todeta näin, että useimmissa tapauksissa niin on ihan perusteltua sille, että Bitcoin muodostaisi sen suurimman position niistä omista säästöistä. Ja tämä yksinkertaisesti siitä syystä, että se on eniten käytetty, kaikista turvallisin protokolla näiden kryptovaluuttojen suhteen ja sillä on tietty verkostovaikutuskin sitä kautta. Ethereum on ehkä toinen sellainen projekti, jolle voisi melko todennäköisesti povata ruususta tulevaisuutta sikäli, että
siihen rakennetaan todella paljon omia järjestelmiä sen Ethereum-protokollan päälle. Ja sillä on sikäli jo melko kova käyttötarkoitus myös. Sitten jos mennään näihin niin sanottuihin muihin altcoineihin, niin niissä oikeastaan korostuu se, että niissä voi olla tuotto-odotukset taas sitten prosentuaalisesti vielä isommat, mutta niissä on vastaavasti vielä enemmän riskiä. Näistä eri kryptovaluutoista kyllä löytyy paljon tietoa ja sitä kannattaa mennä tutkimaan, mikäli niihin haluaa lähteä sijoittamaan. Siellä on mielenkiintoisia projekteja ja tavoitteita ja suuria tuottomahdollisuuksia. Kannattaa tutustua, kannattaa lähteä testaamaan. Voi pienelläkin summalla testata. Meidän asiakkaat keskimäärin laittaa noin 100 euroa kuussa, jotka sitä käyttää. Kiitoksia Sami näistä kommenteista ja me jatketaan keskusteluja, jatketaan videoiden tuottamista ja mielellään otetaan palautetta vastaan siitä, että minkälaista sisältöä haluaisitte meiltä, minulta, Samilta, meidän muilta omilta asiantuntijoilta ja ehkä joltain ulkopuolisiltakin vierailta CoinMotionin videosisällössä nähdä. Kiitoksia ja hyviä sijoituksia. Kiitos.